Erilaisten applikaatioiden käyttö yleistyy musiikin opetuksessa. Digitaalitekniikan avulla pianonsoittoakin voi nyt opiskella ryhmässä yhdessä muiden kanssa. Suomessa kehitetyn sovelluksen tarkoituksena on myös saada koululaiset kiinnostumaan musiikista. No, sä eka painat tätä näppäintä. Ja kun sä painat sitä näppäintä, niin sit siitä alkaa musiikki. Ja sitten sit kun siinä tulee 4, niin sä alat painelle näitä. Eikö tämmöinen perinteinen pedagogiikka riitä? No kyllähän se perinteinen pedagogiikka riittää, mutta kun jos sulla on monta oppilasta yhdellä kertaa, niin se on vaikeaa jakautua opettajan monelle lapselle, että tämä niin kuin auttaa siinä oppimisessa. Ja mä oon melkein ajatellut aloittaa pianon ja niin.